Heipä hei, elikkäs nyt tulee mun vlogiin ensimmäinen video mun kanavalle. Ja mä ajattelin tehdä 10 faktaa minusta, mutta mä en välttämättä osaa 10, mutta mä yritän niin paljon mitä mä nyt keksin. Niin hyvin keksiä näitä. Se ärsyttävää muuten kun musiikki stoppaa. Ja tulee mainoksia. Mutta anyway. Siis yksi on ainakin faktoista se, että mä kuuntelen ihan koko ajan musiikkia. Mä en voi olla kotona yhtään, jos mä en kuuntele musiikkia. Siis niinku sekuntia. Mulla on niinku joku vitun musiikkivideot, saatana. No niin, mutta siis musiikkia mä kuuntelen koko ajan, se on tyli mun elämä niinku ihan oikeesti. Sitten mä en pärjää, jos mulla on puhelimesta akku loppu. Mut jos siinä on akkua, niin mä pärjään vaikka viikon. Mun ei tarvitse koskea, jos mä tiedän, että siinä on akkua. En tiedä miksi, mutta se on vähän outo juttu. Mä en tiedä, onko muilla sellaista, mutta jos on niin kommentoikaa tuohon alhaalle. Jos teillä on jotain samoja, mitä mulla on, mitä mä nyt sanon muutenkaan tässä videossa ylipäätänsä. Sitten mä oon todella pervo. Mä oon todella äänikäs, puhelias. Sitten mitä se sanoo? Siis mä liikun koko ajan, mä sähellän koko ajan jotain, että mä en niinku oo paikoilla, mä vaan koko ajan silleen menen ympäri käppää tai jotain kaikkea sattuu. Mulla on ananas just tyyli vai niinku miten se sanotaan, en mä tiedä. Mutta siis kyllä on, koska tästä tulee ihan varmana paljon kysymistä ja niinku kysymistä, että millaiset hiukset tulee, kun se näyttää tuolta. Mutta nyt se on selvä, mulla on ananas. Sanon sen vielä nyt kerran. Sitten mä fanitan. Fanitus kuulostaa jännälle sanalle, mutta fanitan Robinia oikeesti. Ihan sama, se voisi olla vähän tyhmällä, mutta ei ketään kiinnosta. Sitten. Mä oon todella säikkö oikeesti, jos mä yksin kotona tai vaikka äitikin kuuluu ihan pieni joku rasahdus, narahdus tai ulko-ulko, niin mä täntelin sille heti sille järkyttyneen tyyliin kävelen tyyliin joku vasara kädessä täällä oikeesti, jos mä kuulen jotain. Mä oon sairaan säikkö oikeesti. Sitten mä en harrasta mitään muuta tällä hetkellä muuta kuin käyn salilla, of course. Mutta siis mä en harrasta mitään muuta, koska mulla on polvi- ja selkävamma, niin se vaikeuttaa kaikkea mitä mä teen. Ja mulla ei ole kameraa tällä hetkellä, kun se on rikki, niin mä kuvaan Samsungilla, siis mun toisella puhelimella, kun mä on 2 puhelinta. Tää Samsungin video on mun varapuhelin, ja niin kuin se nyt on, mutta se ei ole mulla tällä hetkellä käytössä, niin mä kuvaan tällä. Ja tää on parhain valotus, mitä mulla on niin kuin tähän asti ollut. Ja mä oon tosi tyytyväinen tähän, koska niinku kello on... Paljon se on? Oikeesti mä en näe. Joo. 7:20 illalla. Hei niinku... Kesä on tulossa, miettikää ihmiset kaikki siellä. Että mulla on niinku... Noi sälehkaihtimet ikkunassa ne... Mä en tiedä onks ne sälehkaihtimet, mutta ihan sama. Niin ne on niinku melkein kiinni ja täällä on näin valossa niinku oikeesti. Mä oon ihan sanaton tästä asiasta. Siis mä oon todella tyytyväinen niin siitä asiasta, että on tossa kesä. Mutta siis mä en keksi enempää faktoja. Ja tossa lopussa tää valotusjuttu on vähän niinku, se ei oo fakta, musta. Ihan sama. Ja sitten seuraavan viikonloppuna mä meen, kun mulle soitettiin ihan vähän aika sitten. Ja mä tietenkin kuuntelin, että mitä siellä tehdään ja mitä mulle kerrottiin. Ja huomenna mä menen vielä puhun siitä asiasta jonnekin. Ja että mitä siellä tehdään ja kaikkea mulle kerrotaan. Ja siis... Mä sattiin huulirasva. Sitten on tyhmänä, kun mä sen... Hyi, mut siis... Niinku mua pyydettiin, jos miettikää. Mua pyydettiin tekstiin joku mallit, siis tässä on se lava, missä ne kävelee, sitten ne tulee, siis niinku täällä on se backstage, tai no backstage siinä. Sitten ne kävelee täältä ja kääntyy ja menee sinne niinku takas. Niin mua pyydettiin sinne, kun ne vaihtaa niitä vaatteita, niin sinne, missä on henkarit ja kaikki, että
mä otan niitä laittaa ne niinku vaatteet päälle, ne vetskät ja ne sitten kun heittää ne maahan, niin mun pitää niinku olla tosi nopea silleen ja katsoa niitä vaatteita siellä backstakella niiden mallien. Siis mulla on suuri kunnia mennä sinne, mä oon todella iloinen ja tyytyväinen. Ja siis mä olin niinku sanaton, kun mua kyllä soitettiin ja pyydettiin sinne. Kiitos, jos joku näkee tämän videon, kuka pyysi mua sinne, niin oikeesti mä oon todella tyytyväinen. Ja mulla on tettiviikko, mut kun mä oon 8-luokalla, niin mulla on vain 3 päivän tetti. Ja nyt on tiistai tällä hetkellä, kun mä kuvaan tätä. Ja. Mä olin siis maanantaina kampaajalla tetissä 1 päivän, kun kävi vähän jänniä ongelmia tetin kanssa. Ja nyt tän tiistai ja huomisen keskiviikon mä oon ollut ja huomenna vielä menen 9 päiväksi tettiin. Ja mä oon Kauneushoitolalla. Ja siellä on ollut tosi kiva, itse on tykännyt tosi paljon ja siellä on muutenkin tosi mukavaa kaikkea. Ja niin, ja siis nyt mä oon saanut sisustettua mun huonetta niinku oikeesti aika hyvin. Et niinku, me just ostettiin mulle tämmönen TV-taso niinku. Tän, tässä näkyy tää alanurkka, niin tässä niinku tän TV-tason päällä on nyt tää puhelin tai tää kamerasysteemi. Niin mä oon tosi tyytyväinen, että mä sain tää ja muutenkin, kun hankitaan kaikkea muutenkin vielä, mikä on vähän auki. Kaikkea mitä hankitaan tässä jossain kohtaa, mutta on tullut paljon uudistuksia mun huoneeseen ja älkää välittäkö, miten toi näyttää tosta. Se on vähän sekasin ja kaikkea krääsää siellä on. Ja niin. Hyi, mikä musiikki! Kauan tää on tullut tää biisi. Hyi. Ihanat YouTuben sekoitukset, mutta jos tykkäsit tästä videosta, kommentoi tohon inboxi vai mikä se on, mut kommentoi tohon alas, mitä mieltä olit tästä videosta. Tykkää, älä tykkää, mitä ikinä haluatkaan, mutta kiitti kauheasti kun katsoitte ja toivottavasti tykkäsitte ylipäätänsä tästä videosta. Heippa!